Ollaan viimeistä iltaa Mongoliassa ja tässä jo valmistaudutaankin. 7.30 lähtee juna ja lähdetään sillä Kiinaan. Mun omiin matkavalmisteluihin kuului tämä, että poistan tästä Tiibetin lipun repustani, koska en halua joutua ihan hirveän pitkäksi aikaa työleirille. Pysähtyi just tähän Mongolian ja Kiinan rajalle. Tässä sitten meidän laukut jo tarkastettiin ekan kerran. Ja tässä sitten meneekin tässä rajalla joku 4-5 tuntiin, kun koko juna tarkastetaan läpi. Ja sitten vielä kun raideen leveys muuttuu, niin noin renkaat vaihdetaan kaikkiin vaunuihin. Tässä paikalla on jokunen tovi. Tässä kohtaa matka alkoi pikkuisen harmittaa jopa, että on enää vaan lyhyitä junamatkoja jäljellä. Koska parhaimmillaan täällä voi ihan levyttää päiväkausia tekemättä juuri yhtään mitään. Kuinka hienoa onkaan vaan olla tekemättä yhtään mitään. Sitten se kaiken rankan mitään tekemättömyyden välissä sitten hiukan levätäkin välillä. Kyllä mä ainakin dikkaan. No niin, saavuttiin Kiinan puolelle. Täällä on oikein kivaa rentouttavaa musiikkia. Näyttää oikein kivalta muutenkin tää, minkä nyt on tähän rakentanut. Beijing, Beijing. Saavut just Pekingiin. Miten meillä voi käydäkin tämmönen tuuri? Siis taas sanoin bussipysäkillä, kun katsottiin bussia tonne Kiinan muurille. Paikalliset tuli vaan juttelemaan meille ja sit siihen hetken päästä selvisi, että nekin on matkalla sinne ja otettiin tässä sit yhtenäinen taksi. Kaikki säästää ja tää on kyllä kivoja kavereja. Odota vaan sitä, kun jossain vaiheessa sit karma kostaa. Oliko näitä viimeksi? Joo, nää kyllä oli viimeksi. Muistaakseni. Joo, tosiaan aika paljon muuttunut tässä 2 vuodesta ja koko matka tosta noin alapysäkiltä tänne ylöpysäkille. Yläpysäkiltä alapysäkiltä? No, suunta kuin suunta. Siinä oli rakennettu se tien varsin ihan täyteen kaikkea ravintoloita ja hotelleita. Osa ei ollut vielä edes valmiskaan, et koko ajan vaan lisää rakennellaan. Ja pitäisikö sitä sitten paluumatkalla mennä tonne kivimuseoon? Varmaan kiviäkin kiinnostaa. Hyvä keli, tön. Hyvä keli, tön. Matkamusiikit. Vaikka monet toppaat tietenkin vähän muuta väittääkin, niin tänne on kyllä tosi helppo tulla tänne Kiinan muurille. Tänne tulee ihan julkinen bussi, lähtee Pekingistä Dongzhengin asemalta, 916 Expressi. Sillä sitten semmonen pysäkki, jonka nimi on tässä. Ja siitä joko sitten jatketaan toisella paikallisbussilla, eli siitä tien yli, tai sitten voisit siinä kimppataksia koittaa. Et meilläkin kävi tuuri, että siis sitten paikalliset alkoi juttelemaan, meillä oli kans matkalla sinne. Ja nyt meille
tuli tässä niinku yhteen suuntaan matkahinnaksi tuli 16 rämpylää. Että ei todellakaan ole niinku mikään kovin kallis. Ja matka-aikaa menisi joku 1,5 tuntia, pari tuntia yhteensä. Kuulemma tunti meni siinä matka-aikaa. Et ei edes ole mitään paljon hitaampi kuin mikään yksityiskuljetus. Toki kaikissa hostellissa koitetaan niitä yksityiskuljetuksia myydä, mitkä sitten maksaa jotain niinku 600 rämpylää, 500. 2 vuotta sitten kun hostelilta kysyttiin, niin sieltä tois kimppakyyti suoraan hostelilta, tänne olisi ollut 800 rämpylää. Niin ei ole kyllä ihan value, koska tänne on todella helppo päästä. Täällä muurilla kans ihan sama mitä ostaakin, niin kannattaa aina tingata, koska täällä nämä lähtöhinnat on ihan älyttömiä. Ja ne myyjät tietää sen myös itsekin, että ne ei pistä sitä yhtään pahakseen, kun vähän tinkaa. Ja eipä tuossa saatiin niinku todella nopeasti tiputettua Qingdaongin hinta. Lähtöhinta oli 85 rämpylää per pullo. Ja eipä siinä tarvinnut kauankaan sitten neuvotella, kun saatiin tiputettua hinta 50 rämpylään 2 pulloa, eli 25 rämpylää per pullo. Ja eikä myyjä sitten pistänyt yhtään pahakseen, vaan niin sanoi, että okei, tää on hyvä diili. Oli hyvä hinta hänelle ja hyvä hinta meille. Noniin. Joo, toimii. Sitten mennään. Katsotaan miten tää toimii. Alku lähtee hitaasti, mutta eiköhän tämä tästä. Nautitaan. Kiinan muurilta alas. Woohoo! Yeah! Woohoo! Woohoo! Yeah! Woo! Ja siisit tuli joku tielle. Annetaan tolle hiukan tilaa, niin se sitten menee sieltä. Ehkä. Moro moro! Aakse, sä oot hidas! No niin, siitä vähän vauhtia! Mä isottaa kiinni! Täysi! Ja. Otetaan taas hiukan turvaväliä. Ei saa! Tuolla menee kato tommonen tieeste. Et jos nyt taas venallaan hiukan ja sit mennään taas. Tuli tieeste. Pikkusen venailua. Venailua Akseli. Teetään muuten kuvaa. Jes, kuvaa. Mihin nää muut on matkalla? Me ollaan alaspäin menossa. Nää muut täällä on kuva. Joko mennään? No mennään. No niin. Sit mennään.
Siinä taas tieeste. Mennään hiukan. No niin sitten, vissiin mennäänkin. Sisiä. Tosta tuli varaa hyvää matskua. Huhhuh, semmonen. Oli paljon kovempaa ja... No niin ois. Siis jossain kohtaa mä, jos nappaa olkapäästä, mä jarrutin sellainen. Jep. Semmoiset Kiinan muurit. Ja Aksel sanoi, että tähän on rakentunut aika paljon lisää tönöä sillä välin, kun se on ollut pari vuotta täältä pois. Tästäkin tulee varmaan aikamoinen turistikeskittymä tuota pikaa. Nyt tää on vielä ihan ok chillimesta, vaikka ihan high season heinäkuun puoliväli onkin käynnissä, niin silti ihan jepa, ei ole niin tungos kuin monessa muussa mestassa. Semmonen setti tällä kertaa. Otetaan tästä sitten taas varmaan joku kimppataksi, ellei sitten jotain hyvää bussia löydetä. Ja sitten siitä taas toi 916 Expressi takas Pekingiin. Katsotaan, nyt kun tää oli tämmönen näin vähän lyhkäisempi visiitti kuin 2 vuotta sitten, niin varmaan riittää energiaa vielä loppupäiväksikin. Siis nyt on kyllä varmaan ihan pakko kostaa kohta, koska meillä kävi semmonen ihan tajuton sekä taas, että tässä on nyt bussi lähtee 2 minuutin päästä. Et me ehditään just ihan sopivasti. Kun juteltiin parin paikallisen kanssa ja ne kertoi, että joo, ne on bussilla menossa. Yritettiin siis sit jotain niinku yhteistä taksia ehdottaa, mutta he sanoivat, että bussilla ja sitten no niin, koska se lähtee 2 minuuttia. Menee oikein hyvin. Nämä bussit ei todellakaan mene mitenkään kovin usein, että tääkin vuoro taitaa olla semmonen, mikä menee 45 minuutin välein. Et yleensä just tämän takia taksi on usein sitten kätevämpi. Nyt kävi kyllä hervoton tuuri, että päästään tähän bussiin, jossa nyt vaan saapuu ajallaan. Bensa. Semmosta puhutaan.